No morjesta. Nyt lähti messulle vielä kolmannen kerran kuvaamaan ja otettiin Armi Aida mukaan. Ja se videossa lähdetään katsomaan heidän kanssa sen veneen ja he saa valkata itselleen messuja hienomman veneen. Lähdetään katsomaan, mikä sieltä löytyy. Miltä museo-osuus näyttää? Hyvä. Olisiko tommonen moottori kiva? Joo. Se oli 100 vuotta vanha. Ei olisi vai? Ei. Sä haluat jonkun uudemman vai? Lähetä etsimään Simonen. Miltä kilpavene näyttää? Hyvä. Te mahtuisitte sinne kyytiinkin, mä en. Tulkaa katsoa, kuinka hieno moottori siinä on. Mutta Hedda siinä ainakin mahtuu. Hedda mahtuu, juu. Kattokaa, kuinka pieni siinä on tämä vedenalainen osa. Se on tehty pieneksi sen takia, että se ei jarruta. Jos tää on kauhean iso, niin se jarruttaa kovin, niin tää on tehty tosi pieneksi. Uskaltaisiks roikkuu tuolla ulkopuolella tommottiin? No en uskalla. Niin. Sitten löytyis kiva värinen vai? Joo. Kumpi Armi hienompi, toi punainen vai pinkki? Punainen tietenkin. Punainen? Kumpi on hienompi, pinkki vai punainen? Pinkki. Entä kumpi, tuulilasivene vai tää pulpettivene? Tuulilasi. Tuulilasi munkin mielestä. Ja tää löytyis Silacraftin mursut. Siinä on hieno mursun kuvakin. Niin. Kumpi on hienompi, pikkumursu vai iso mursu? Iso mursu. Iso mursu vai? Niin kuin molempien mielestä iso vai? On iso. Eikö tää on hienomman värine? Ei. Joo, se on kyllä totta, että mitä isompi sitä parempi aina. Kumpi moottori on hienompi, valkoinen vai musta? Musta. Valkoinen. Valkoinen. Mäkin olen vähän sen puolella, että valkoinen on parempi. Koska tässä on isompi heppa. No se on totta. Miltä näyttää? Näyttää hienoa. Miltä näyttää? Soutaisitko itse Atlantin yli tän kanssa? Joo. Aikamoista. Se on ollut aikamoinen suoritus. Miltä näyttää? Mees katsomaan sen moottoria. Siellä on kolme maailman suurin 600 hevosvoimaiset koneet. Osaatko Armi laskea, mitä se on yhteensä? 3 × 600. Hyvä. Jep, eli 1800 hevosvoimaa. Aikamoinen. Tällä sut viedään vankilaan. Jaha, sit löytyis jotain sulle vai? Aika siisti värinen. Ei saa kuluttaa. Se on näytillä vaan. Nyt löytyisi aika hienon värinen, eikö se ole? Mm. Onko kaikista hienoa, mitä nyt on löytynyt? Joo, tästä on vähän kiiltää. Oh, se oikein kiiltää. Sitten löytyisi maailman suurin. Onko hieno? Joo. Onko valkoinen vai musta hienompi? Valkoinen. Munkin mielestä. Onko nätin värinen? Ei. Ei vaan, mä tykkään. Tää on vesi ei iso vene. Ei vaan. Mä luulen, että se on. Ei ole, että on pikkuinen. No niin, messut tuli käyty läpi. Oliks mukavaa? Joo. No mikä oli Armin mielestä hienoinen vene? Iso mursu. Iso mursu. Entä Saidan mielestä? Poliisivene. Poliisivene, no niin. Hyvä, että oli mukavaa. Kiitos, että katsoit videon ja nähdään taas seuraavalla pätkällä. Moikka! Morjes!